Ketsuppi tursotti lastinsa satamaan. Siirtotyöläisarmeija kiirehti siivoamaan laivaa. Kapusin kohti Södermalmia. Käppäilin Folkungan kadulla. Kuppilat pysyivät vielä kiinni. Ostin kiskasta hodarin. Istahdin miekkarin portaille. Sulloin suuhuni skämläri. Sihautin visukan. Kukaan ei närästellyt olemassaoloani. Hain Berliinistä kiekon näkkäriä, kuivattua persiljaa ja greevejuustoa. Soljuin ostoskoreeneni kassalle kaikkien kansoittajia. Alleilla aistin palvikinkun pastan äyriäisten ja kruunin tuoksun. Lepuutin jalkojani katolisen kirkon kuulenkin. Södra-teatterin puistossa joku oli punannut veistosmiltojen kuulot. Söder heräili vökrästään. Viinakaupan edessä miesjoukko horisi suomeksi ja ruotsiksi. Ravitsin kehoni vietnamilaisessa bambun versoilla, possulla ja riisillä. Minä pidin kokemastani. Palasin Votskiin, sulkeuduin koppiin. Minä olin ihmetellyt vuosikymmeniä, mitä korkeiden kallioiden takana vielä.